No niin, ja tervetuloa jaksoon 2 tätä Industrial Sky-sarjaa. Ja heti alkoi satamaan. Kuinka täydellistä. Ja viime jaksoa editoidessa minä ajattelin, että miksi minä en ajatellut tätä. Otetaan nyt näitä. Ja laitetaan nämä tänne ja paljon se vaatii. Ei ihan riitä. Otetaanpa jotain vähän arvokkaampaa. Tää taitaa riittää. Sitten laitetaan näitä. Noin. Luu. Ja tehdään siitä tätä luujauhoa. Otetaan kirves ja noin. Puut on kasvanut. Ja nyt ne voidaan hakata pois ja istuttaa uudet tilalle. No niin, nyt on lehdet hakattu ja otapas. Ton verran saatiin tavaraa. Ja sitten olisi tarkoitus vähän oikeastaan mitä kyllä nää siirtää. Ehkä. Olisi tarkoitus vähän laajentaa tätä saarta. Ja oikeasti minä haluan täällä alhaalla. Tehdään tänne tämmönen tasanne. Ei saa tehty kovin iso, mutta pikkunen kuitenkin. No niin, nyt kaikki koble käytetty siihen. Ei kyllä tarvitakaan enempää täällä. Voisimme kyllä tosta muutaman palasen ottaa. Nyt hakkaan tästä muutaman ja vaan ei koko ajan tippus vaan se laavaan. Noin. No joo, eiköhän tää riitä. Sitten otetaan ämpärit, laava ja vesi ja kobleja. Hakataan nääkin tästä. Ja sit mennään tänne. Tehän tää loppuun ja sitten tehdään uusi koble-generaattori. Tehdään se nyt tähän. Ja sit meni yksi pala hukkaa, ja mun pitää tuolta alhaalta kyllä oikeesti. Sit käydä täyttää se toi, että miten tipu sinne. No, varastetaan talosta vähän. Ainoa asia, mä voin tuon transmutaatiotabletillakin tehdä, mutta no. Sit laitetaan toi tohon, ja heitetään kaikki arvokkaat arkkuun. Tän oikeesti kyllä me tarvin 2. Ihan vaan sen takia, että jos me nyt tipun alas. Ja en tippunut. Ja sitten toi tohon noin, niin nyt siinä on uusi koble-generaattori. Sitten otetaan hakkuja. Hakataanpa yksi pala kiveä. Noin. Ja tehdään lapio. Kun täällä on tätä dirttiä, niin massiivinen määrä, niin pitää nyt lapio tehdä. Ja tää alaosa hakataan ihan tyhjäksi tästä kaikesta. No niin, nyt on tää hakattu tyhjäksi ja tässä on tää bedrock ja siinä on spawni, niin tota ei saa pois tosta. Joten tässä pieni juttu tänne vaan.
Ja... Paljonkohan jää oli arvolta? Jää... Olisiko se ollut ihan jotain yksi? Joo. Ja... Tonne alas tehdään... Tai no ei. Alkoo... Silleen vaikka, että... Tässä on nää... Farmit nyt vielä vähän aikaa. Elikkä... Tuohon ja... Tarvitaan oikeastaan toinenkin palanen. Noin. Rikotaan ne. Sitten otetaan dirttiä. Otetaan tohon noin ja... Nytte. Sinun loputon vesiallas ja... Samalla tommonen farmi, missä kasvaa yksi vilja ja yksi vesimeloni. Ja puukin kasvu, niin hakataanpa se pois. Ja sitten niin me nyt, tai katsotaan, että pääseekö me jo tässä jaksossa, mutta jos nyt ensi jaksossa sitä ainakin, niin pääsee vähän näitä Industrial Craftin juttuja tekemään. Elikkä pitäisi tehdä totta kai generaattori. Ja sitten pora. Ja sitten myös nää kumipuut pitäisi istuttaa. Oikeastaan voisi istuttaa nytten. Ja otan vähän dirttiä, laitan se tonne. Ja käytän nyt nää kaikki 6 raakapuuta. Heitään tohon noin ja saakin paljon dirttiä. Ja laajennetaan tätä tänne päin. Oikeastaan kyllä pitäisi nyt ihan varmuuden vuoksi tehdä kuitenkin 2 paksua. Otetaan niin paljon saa tästä puusta, niin se ei ole niin merkittävä. Tai niin kuin niin merkittävä tappio. No niin. Nyt on noin ja laitetaan kumipuut kasvamaan tuohon ja tuohon. No joo, se on ihan hyvä paikka. Ja nyt ne kasvaa tossa, tano. Otetaanpa tätä näin ja sitten voisi ottaa yhden palasen lisää. Ja noin tonne ja toi tuohon ja joo. Laitetaan vielä pari dirttiä. No ei riitä vielä sekään. No ei mennä tortseja, haluaa laittaa flintit vaikka. Jos nytte... Ei, paljon tää on oikein arvolta. Pari puuta. Nyt se kyllä ainakin riittää. Oho. Elikkä sitä ei saakaan, vaan se on toi luu. No se oli mielenkiintoista. Otetaanpa tota ja kasvatetaan nää puut. Noin. Venerabilis pokesio. Hage. Villa. Ihan kohta. Oh. Ja... Sitten kun noin on tossa, niin tehdäänpä tree top, millä sit otetaan se kumi pois siitä. Tai oikeastaan resin. Tonne vähän tortseja. Me tiedän kyllä, että tänne ei voi spawnata ketään, koska me on niin lähellä. Mut kuitenkin.
ja hakataan nää lehet ja toivotaan, että tulee säplingejä. Vaikka niitäkin kyllä tuolla transmutaation jutulla saa. Ja satekin loppukätevästi. Paitsi tietysti tulee yö. Niin. Se on vähän huonompi juttu. Sitten kaksi. Olisiko siellä ylhäällä? Tossa. Eikö tässä mukaan yhtään? Mehän tuli hyvä puu. Ja toisessa vaan yksi. No. Hakataan nyt nää lehet kuitenkin. Katsotaan, että jos tohon ilmestyy vai... Pitääkö hakata pois? Saanko me yhtään säpilinkiä? No en. No. Onneksi niitä saa kuitenkin sitten lisää tolla. Tolla noin. Tolla pöydällä. Ja oikeastaan saaks kummia? Saa. Me saisin yhden lisää. Ja sitten... No oikeastaan hakataan nää pois, koska niin nyt en tee noin oikeesti mitään. Noin. Ja sitten... kaksi, täällä on kolme. Eli nyt mulla on se viis. Otetaan yksi lisää. Yksi resin lisää. Niin... Sitten... Mä olis tossa vielä yhdenkin. Niin... Sitten saa tätä kaapelia tehty. Koska niin pitäis generaattori tehdä sit jossain vaiheessa. Ja... Mä olis nää vois polttaa. Tällä voisi ottaa vähän kuparia. Huikaat kolme kappaletta. Ja tehdään tästä lankkuja. Joo, yksi jää palaamatta kyllä, mutta kuitenkin. Ja tarvittaisiin vähän lisää tätä bonemiiliä. Tää vaikka kahden puun verran. Minkä takia tässä ei näy sitä, vaikka me laitan sen tuohon. Sen pitäisi tulla näkyviin. Tää sit ihan valuita. Ei riitä. Tää sit vaikka kaksi lisää. Noin ja... Sitten bonemilia ja... Noin vielä tonne. Toi ja toi. Ja kasvatetaan nämä puut. Ja toivon, että tulisi semmonen oikein jättimäinen puu. Sit saisi paljon sitä puuta. Ja säplingejä. No. Hetken jo kerkes luulla, että sen tulee iso puu, mutta ei. Tää onhan tääkin silleen isompi kuin noi, mutta kuitenkin. Niin, nyt on kaikki bonemiili käytetty. Ja tää on tullut valmiiksi, 6 kumia. Ja sitä ei voi opettaa tolle transmutaatiopöydälle. Ja noin, 6 kuparikaapeli. Valitettavasti sille ei tehdä vielä mitään. Tää on silti omena. Ja
Sitten... Tämmöisiä hommat. Aina Tina. Tina. Tossa. Tina onkin mut aika arvokasta. Juu, Tina on tosi arvokasta. Elikkä hommataankin vähän lisää puuta vielä. Ja sit vasta käydään tekemään. Ja sitten me tarvitaanko sitä rautaakin jonkun verran. Käytetään näin, että luitten hankkimiseen. Joo, no, näemmehän noit pitänyt ottaa. Okei, jos meikä ei oo mukaan, sit me muutetaan. Ja nyt on nämä puut hakattu ja siitähän tuleekin paljon tavaraa ja heiti jo kirveenkin tonne laatikkoon ja kuitenkin siitä nähdään, että melkein rikki jo. Pitäis tehdä vähän tai uusi kirves. Ja sillä aikaa oikeesti kun mietin, niin tota tää hakkasi, että mitä mie teen generaattorilla tässä vaiheessa. Niin me päätinkin, että me menkin tuonne Netheriin, koska Netheristä löytyy niinku laitteita, joilla sit saa vähän tätä tavaraa paremmin tehtyä, mutta me pääsen sinne, niin me tarviin ensin 10 obsidiaania, 1 obsidian 64. EMC:tä, eli yhteensä 640 menee siihen portaaliin tosta noin. Otetaanpa nyt tää ihan tyhjäksi. Kurpitsa, sileäkivi. Katsotaan 64, eli 640 EMC:tä, että saisi tehty sen portaalin rungon. Plus sit flint and steel, mihin menee jonkun verran. Ja sille käy. Katsotaanpa nyt paljon me saanko nää. No, minä saankin. Oh, sit löyks liikaa. Ja sit otetaan täältä tää flint and steel. Tän toki tonne ja sit saakin tehtyä Nether-portaali. Ja mihinköhän tän Nether-portaali vois laittaa? Nää puutkin kärkistössä kasvaa. Myös se laittaisi ihan vaikin. Tähän. Tolleen ja täältä muutama blokki. Tää nyt hakataan ihan vaan kobleja tässä suoraan. No eiköhän... Tää on yksi vielä lisää. No. No niin, nyt riittää. Elikkä tohon ja... Tuohon ja 1, 2, 3. Sitten tuohon ja 1, 2. Ja eihän myöskään tarvinnut tuohon. Noniin. Siinä on portaali. Sytytetään. Vien sytkäri kuitenkin tänne turvaan. Ja mä tarvitan Netherin jotain blokkeja. Jotain tirtti. Riittääköhän nää 64? No, toivotaan, että riittää. Ja olemme hienosti Netherissä, emmekä näe yhtään mitään. Yhtikäs mitään. Ja täällä on arkku. Arkussa löytyy timantti. Mutta täällä Netherissä jossain on jokin toinenkin. Tän oikeastaan ei oo arkku ihan vaan. Muuten vaan löytyy muutama tavara. Katsotaan ympärille, niin tuolla ei näy mitään. Tuolla ei oo mitään. Tuollakaan ei näy mitään. Mutta tuolla näkyy tommonen pieni punainen piste. Mutta sitä ennen viempä timantti kotiin. Koska, no, ei sitä nyt haluta heittää niin, tai niinku sille
ottaa riskiä, että se menisi, tai niin kuin katoaisiko, niin tippuisin alas. Elikkä laitan tämä tänne arkkuun noin, ja noin tuolta, ja otan tää koblekin ihan varmuuden vuoksi. Ja takaisin netheriin. Toivottavasti ne voi muuten ottaa kivihakulla. Ja siis nämä jutut, mitä sieltä löytyy, niin ne oikeasti mahdollistaa lähes kaiken muun tavaran hankkimisen. Ja nyt mun pitää taas odottaa, että mä oon lataatu, että mennään, että onko se tuolla vai tuolla. Joten tyhjän lataamisessa kestääkin niin kauan. Juu, tuonne ilmesty. Elikkä tehdäänpä tähän nyt vaan tämmönen silta. Tähän kyllä sitten spawnaa noita pigmenejä. No, no, niistä nyt ei tarvi välittää. Onko spawn? Ei. Ihan kohta pitäis käydä spawnaamaan. Ja nyt ollaan menty jo 24 blokkia, niin että se on se mahdollista. Ei. No, tuollahan niitä näkyykin. No niin, nyt on vähän kobleja haettu. Ja tehdäänpäs tämä valmiiksi, jos tämän väistäisin. Kiitos. Sitten tekin väistätte. Noin ja noin. Ja tehdäänpäs silta loppuun. No niin, nyt ollaan täällä ja nähdään, että tuossa on pala punaista villaa, minkä tehtävä lainoistaa sille, että tämä ei näkyisi niin helposti. Ja sitten täällä on muita tavaroita. Ja tämpä pikku alusta noin. Ja elikkä mitä täältä löytyy? Pala villaa. Ja sitten muita ihmeellisiä koneita on Energy Collector Mark 1, joka siis yksinkertaisesti kerää energiaa valosta. Ja sitten sen perusteella voi päivittää jotain polttoainetta, tai se mikä nyt on tässä Equivalent Exchangein polttoainetta, niin päivittää vaan paremmaksi. Sitten Antimatter Relay, jota heittää kamaa ja sitten se polttaa sen ja ottaa sen EMC:n talteen. Ja sitten taas on, mikä tää oli, Energy Condenser, johon taas sitten voi laittaa tähän jotain kamaa ja sitten se ottaa tosta viereisestä antimatterrelausta taikka energokollektorista energiaa ja tekee sitä tavaraa. Tietysti koska koble on niin halpaa, niin sitä tulee erittäin äkkiä, mutta jotain timantteja, niin siinä voi kestää jonkun aikaa. Elikkä kerätäänpäs nää täältä talteen tonne ylämaailmaan. Ja voi näköjään hakata kivihakun, mikä on hyvä juttu. Ja mennäänpä sinne. Nyt vähän katsotaan enemmän, mitä näin voi tehdä, kunhan nämä yhdet vähän väistäis. Väistä. No niin. Elikkä onpas nämä tavarat täältä ja heitetään villa tonne. Ja laitetaan tää tohon, toi tohon ja toi tohon. No niin. Ja otetaanpa yksi pala puuhiiltä. Koska sitä tarvitaan. Koska puuhiilikin on yksi polttoaine tässä Equivalent Exchangeissa. Ja
Ja siis se on oikein se halvin. Elikkä mennäänpä tähän. Siinä on 4 EMC:tä, koska se tunkee sen kaiken tähän. Laitetaan puhiili tohon. Nyt se käy päivittää sitä. Redstone, ja se tulee niin äkkiä, koska se ottaa täältä, mutta kun täältä loppuun, sit se hidastuu. No niin, elikkä nyt se, kuten näitten se puuhiili, sit meni redstoneksi, normaaliksi hiileksi, sit tuli ruutia. Ja nyt, koska täältä on loppunut, niin täältä tulee erittäin hitaasti. Mutta, no, sanotetaanpa nyt, että toi ruuti päivittyy, niin katsotaan sit vähän sitä myöhemmin. Ja siis taas tänne taas, me laitan tän timantin tohon. Ja jos tälle ei ole mitään tehtävää, niin se antaa tänne sitä energiaa, mikä taas sitten alkaa laittaa tänne, jolloin saadaan lisää timantteja. Koska ne on niin arvokkaita. Vaan sen takia menit haluun, koska sitten niin niillä voi tehdä kaikkea rautaa sun muuta tuolla transmutaation tabletilla. Elikkä nyt, kun tää ruuti päivittyy tästä ihan kohta, niin siinä tuli glowstoneja. No oikeesti me sitä vielä haluaa, vaan otetaan vielä vähän aikaa, että se päivittyy oikeesti. Jos halutaan vähän nopeuttaa, niin me voidaan heittää vaikka kobleja tonne. Niin se ihan vähän nopeuttaa, mutta se sama laittaa sitä energiaa tännekin. Joo, se laittaa molempi. Ja siis kun nää on näitä kaikkeista matalatierisiä, niin tää niinku erittäin hitaasti polttaa näitä, ja tää taas erittäin hitaasti kerää energiaa. No niin, että tuli alkemista hiiltä. Otetaanpa se. Sitten otetaan tää filosofin kivi. Tän toi tohon, toi tonne. Tän siis sille ei ole mitään väliä, miten nää laittaa. No niin, elikkä yhdestä alkemisesta hiille saadaan 4 normaalia hiiltä. Ja 4 normaalia hiiltä, niin saataisiin 1 alkeminen hiili. Mutta 1 hiili, niin saadaan 4 puuhiiltä. Täältä varmaan mitä mä oon tekemässä. Ja noin. Nyt yhdestä hiilestä tuli 16. Tuonne kun laittaa tonne, niin tarvitaan tuohon 8 ja sit tonne noin. Nyt sit tuleekin paljon energiaa. Ja sit sä laittaa sitä tänne ja tänne. Et nää päivittyy nää puuhiilet redstoneeksi ja sitten taas kohta päivittyy seuraavaa. Ja siis tää salotti tässä, niin se on vaan, että me voi laittaa siihen vaikka, no just sen alkeemisen hiilen. Se päivittää tän suoraan siihen, mutta se nyt kestää kauan. Me haluamme käydä tälleen yksi kerrallaan nää eri tasot läpi. Tuoltakin saa timantteja sit joskus, ja ton puu vois kyllä hakata. Kirves melkein rikki. Elikkä otetaanpa uusi. Eli se oikeastaan, me voisin sen tän kirveenkin laittaa tohon sit. Me saisin paljon kirveitä. Mutta kun ne, tänne kun laittaa tää tavaraa, laittaa nääkin, sitten laittaa tää tavara, muuta tavaraa, mitä haluaisi tehdä, se ottaa niitten EMC:n. Elikkä näitten mitä ei menetetty. Tää on kyllä nuo kirveet menetettiin, mutta no kuitenkin kun se käytti sen energiaa, mitä se oli siihen timantin tekoon varastoon. Ja sitten se laittoi kirveisiin ja sitten niitä saakin aika monta. Niin, se hajosi ja laitetaanpa vähän näitä puita tähän alle, että päässä ylös ja hakataanpa sitä puu loppu. No niin, nyt on puu hakattu ja laitetaanpas nää tänne ja otetaanpa nää ylimääräiset 18 puuta ja toi on ruutiin menossa. Otetaan nää 18 puuta tonne. Ja siis jos ne muuttaisi nää lankuiksi, ja sit ne lankut vaikka tikuiksikin, niin ne tikut olisi yhtä arvokkaat kuin nää 18, vaan paljon näitä olikaan näitä puita. Ja nyt kun tänne tulee tää energiaa, niin se laittaa sen tänne ja tänne.
jolloin tämä nopeutuu. Ja oikeastaan tämä, että tämä toimii niin kuin yölläkin täydellä teholla, ja se vaatii, että tässä päällä on glowstone vissiin. Oikeastaan niin sen pitäisi vaatia muutenkin nyt. Se olisi bugi, koska muutenhan, kun siis tää näyttää, että paljon saa valoa, niin se nyt jos tästä näyttää, että saisi niinku täydet. Vaikka oikeassa ei saa. Sitä olla bugi tässä versiossa. No niin, ja tää jakso alkaakin nyt olla suht pitkä. Tää oli 1,5 tuntia, eli tää vois lopettaa sitten tähän, ja sitten ensi jakso tulee taas. No, sanotaan, että perjantain tai lauantain. Tää todennäköisesti perjantain ja lauantain välisen yönä. Elikkä, niin, ja sitten ensi jakso vois vähän näitä Equivalent Exchange-juttuja kattoa ja jotain niihin liittyviä juttuja tehdä. Elikkä, niin kuin aina, niin muista tykätä, kommentoida, suvata niin edelleen ja niin, hei hei.